Tervetuloa, hyvät katsojat, tällä kertaa kanssani Lahden messukeskukseen, jossa on meneillään juuri jokavuotinen Karavaanmessutapahtuma. Ja tällä kertaa ajattelin ottaa teemaksi sellaisen aiheen, kun tärkeintä ei ole määränpäivä, vaan itse matka ja millä se tehdään. Yritän kuvailla teille sieltä jotain mielenkiintoisia autoja ja vaunuja, millä voisin itse kukin vähän taivalta taittaa. Ehkäpä kuvaan jo lottovoittajan unelmankin, onhan niitäkin siellä. Päästetään itse pääosan esittäjät esille ja lopettelen tämän höpöttelyni tällä kertaa tähän. Ei muuta kuin tervetuloa tälle matkalle kanssani ja viihtykää videon parissa. Hei vaan! Tuolla Karavaanmessuilla käydessäni torstaina ja perjantaina minua tuli tervehtimään lukuisa määrä ihmisiä, kertoivat katselleensa kovasti minun videoitani. Nyt on minun vuoroni kiittää heitä hyvästä kannustuksesta ja sempauksesta. Tulen jatkamaan näiden tekoa ja tuntuuhan näille kysyntää nyt alkavan pikkuhiljaa löytyvän. Joten jatketaan tästä ja viihtykää tämänkin videon parissa. Tuossa viikonlopun aikana perjantaina alkoi tuntumaan, että lunssan poikainen iski meikäläiseen ja en päässyt enää sitten lauantaina ja sunnuntaina kuvailemaan, mikä oli vielä tarkoitus. Toisaalta taitaa ollakin ihan hyvä, että en päässyt. Onhan siinä tässäkin teille jo kestämistä. Ei muuta kuin nähdään ja moikataan taas kun tavataan. Morjes! Lahden kaupungin päätteille lähetän tässä samalla terveiseni. Hoitakaa kaupungin matkaparkki kuntoon ja hinnoittelu kohdalleen. Nykyinen lähes 30 euron vuorokausimaksu on aivan liikaa. Kohtuus on kerjätessäkin. We'll be right back.
Niin, ja muista painaa kuvaruudun oikeassa alareunassa olevaa tilausnappia ja tilaa kanavani joka viikko jotakin uutta.